Tänään olisi silleen semi-jännä päivä. Mulla on rautainfuusio ja sitten se kirurgi soittaa siitä tulevasta leikkauksesta. Ja ei olisi kyllä parempaa päivää pystynyt se kirurgi sitten valitsemaan, kun jännittää muutenkin toi rautainfuusio. Mä oon käynyt siinä kerran ja se meni ihan hyvin. Tai sille mittapuulle, että mua jännittää se ihan todella paljon, se meni tosi hyvin. Ainoa mikä mua siinä oikeastaan jännittää on se tipanlaitto. Mulla on oikeastaan lapsesta asti ollut silleen, että mut saa ottaa verikokeita ja pistää rokotteita ja ei niinku, mä oon ihan fine sen asian kanssa, mutta kanyylin laitto, se on vaan semmonen asia, mitä mä en jotenkin hyi pysty sietämään ollenkaan. Se jotenkin, mä en ymmärrä, se sattuu mua ihan tosi paljon. Mut viime vuonna kun se laitettiin, niin jotenkin se pistäjä oli tosi taitava. Mä en ymmärrä, mitä siinä oikeastaan silloin tapahtui. Mä veikkaan, että asialla saattoi olla se, kun mä olin mun kaverin kanssa lähdössä Espanjan reissuun. Mulla oli jotain, mitä ajatella siinä. Jotain muutakin kuin se pistäminen ja se kipu ja kaikki. Sillä kerralla se ei sattunut ollenkaan. Joten mä oon nyt niinku todella toiveikkaana täällä, että se ei satu tälläkään kertaa. Mutta mä olen myös päättänyt näin, että jos satun saamaan paniikkikohtauksen, mua hirvittää se tilanne, niin sit se on näin. Ei, sillekään ei voi mitään. Ja ei siihen kuole. Se on ihan sallittua. Mutta mä hörppäsen tästä kahvin. Ja sit täytyykin jo mennä. Nyt on rautaa saatu kehoon. Ja tältäkö tuntuu oikeasti normaalista ihmisestä? Tai siis normaalista ihmisestä. No en puhekykyä en näköjään saanut takaisin, mutta raudat sain takaisin. Kun viime raudan tankkauksesta onkin jo aikaa, niin ainoat raudat, mitkä mun kehossa on ollut, niin on ollut selkärangassa ja nilkoissa. Jes, olipa hassu vitsi. Haha. Ja sain kuulla hyviä uutisia. Mulla on leikkaus ensi maanantaina. Tuli vähän puskista. Tosiaan se lääkäri ei vielä soittanut mulle, mutta mulla tuli Maisan kautta viestiä, kun mä olin siellä. Oottelin kyytiä takaisin kotia päin, niin Maisan kautta tuli viestiä, että hei, sulla on leikkaus maanantaina. Silleen niin kuin, että no ei kai tässä sitten. Labraan täytyy juosta vielä ja sitten se on maanantaina varvas pois. Mä jotenkin naurattiin ihan suunnattoman paljon, kun mä sanoin mun kaverille tosta, niin hän heitti mulle, että niin, että tänään sä sait rautaa kehoon ja maanantaina sulla lähtee varvas. No niin, justiinsa. Tämä tapahtuu. Sinänsä ihan hauskaa. Vaikka ei siinä nyt oikeasti mitään hauskaa ole. Mutta jos me saatais vihdoinkin tää 4 vuoden piina päätökseen. Haava pois. Varvas pois. Jes. Jee. No niin. Tänään fyssarilla käyty. Ja kävin myös kaupassa. Pieni ostosten esittely tähän väliin.
karkkia. Mun vaan teki mieli, oli pakko saada just näitä karkkeja. Ja sit mä mietin, että mä olisin tehnyt tänään kanaa ja riisiä, että mä olisin ostanut kanaa, mut en jaksa alkaa tekee mitään, niin ostin sit tämmöstä testiin. Ja sit mä ostin myös tämmöstä huomiselle päivälle. Ja tätä leivän päälle. Tää on muuten ihan maailman parasta leivän päälle. Tää ei kovetu sillä, että menee saakelisoikoon veitsetkin rikki. Joo, ja hei muuten. Pysytte siinä ihan hengissä. Pysyitte. Kävin myös hakemassa postipaketin. Mut mä syön ja sit katsotaan mitä täältä löytyy. Meinas äsken tehdä mun osoite näkyä, mutta nyt olisi tän aivan valtavan paketin unboxaamisen vuoro. Ja mä tajusin, että mulla ei ole saksia. Mä sain näköjään jo sen verran leikattua että tää ei aukee vuoden puolella. Tää oli siis jo tän verran auki, kun mä hain tätä tuolta postista. Mutta tää ei ole kuitenkaan avattu, mikä on ihan hyvä. Mä toivon, että täältä ei ole myöskään mitään lentänyt ulos. Ja mä näen jo mitä täällä on. Nää on siis ihan kyllä omin pikkurahoin ostettu, että... Mutta, kuten varmaan ootte huomanneet, jos se somea yhtään osaatte seurata. Kyllä te varmaan osaatte somea seurata, mutta olette yhtään somea katsoneet. Niin tää seuraava tuote varmaan on teille ihan jo niin siis todella tuttu. Ja se on tämä. Air Up juomapullo. Ja mä ostin mun kaverille ihan vastaavanlaisen synttärilahjaksi. Joten jees. Ja ostin siihen myöskin noita kapseleita. Voitko pysyä siinä? Tosiaan ihan identtinen mun kaverille. Ja sitten hän on tyhjä. Mä ostin vielä tämmösiä Mä en osaa vieläkään puhua, mutta ei se mitään, ja tää paketti oli vissiin väärinpäinkin. Täällä on 3 tämmöstä vesimelonin makusta, tai siis tuoksusta, kapselia. Ja sit mä ostin tämmösen 5 maun pakkauksen. Tuolla näkyy ne maut, tai siis hajut. Nämä ei maistu millekään, nämä vain tuoksuu. Ja mun kaveri halusi tuohon omaan juomapulloonsa näitä. Ja joo. Tosiaan, no idea on aika yksinkertaisuudessaan. Näkyykin tuolla takana. Elikkä kun te juotte tosta putelista, se kapseli tulee tohon, niin se mitä sä haistat, elikkä nyt sitten vaikka kola tai vesimeloni tai ananas,
se tuoksu tulee teidän nenään tästä putelista tuolta, tästä näin. Niin sen pitäisi luulla huijaamaan sun aivoja, että se vesi oikeasti maistuu sille kyseiselle tuoksulle. Tulikohan tämä selitettyä tarpeeksi monimutkaisesti. Mut mä katon, jos mä tätä innostun vielä tänään tässä kokeilemaan. Ja mä kerron sitten vähän fiiliksiä, mitä mieltä mä tästä olen. Joten palataan jossain vaiheessa asiaan. Kello olisi 12 yöllä. Mä oon vieläkin hereillä. Se eilinen tieto siitä, että mut leikataan maanantaina, niin on pistänyt nyt täällä niin kuin mun pään sisällä nyt jotain, että mä en pysty keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen ja sen asian miettimiseen. Mä oon yrittänyt tässä editoida videoita ja käynyt lenkillä ja katsonut telkkaria ja se onnistuu aina silleen niin kuin hetkellisesti, mutta kesken sen tekemisen mulle yhtäkkiä tulee vaan niin kuin näin se ajatus mun päähän, että hei, että sulla on tulossa muuten se leikkaus. Ja mä en oikein tietenkään sen asian eteen tällä hetkellä voi tehdä yhtään mitään. Joten joo, apua. Ehkä se on se, kun mut nukutetaan pitkästä aikaa, niin jotenkin jännittää tavallista enemmän. Juu. Katsotaan, kuinka monta tuntia tästä tulee vielä hereillä oikein oltua. No niin, tosiaan eiliseltä päivältä jäi kuvaamatta, koska leikkauspäivä vaan lähenee ja lähenee. Nyt on perjantai. Kävin tänään viimeisessä haavahoidossa. Ja tää tuntuu niin oudolta sanoa, että viimeinen haavahoito. Jotenkin nyt se alkaa silleen niin kuin oikeasti pikkuhiljaa konkretisoituu, että oikeasti maanantaina se leikkaus on. Ja en mä tiedä. Mulla oli eilen jo pieni ahdistus päällä ja mulla on tänään vielä isompi ahdistus päällä. Tänään vielä jonkun sairaanhoitajan pitäisi soittaa mulle asiaan liittyen. Kuten vaikka tämä oleellinen tieto, että koska mun pitää olla siellä sairaalassa maanantaina. Ja joo. Täällä mä juon mun kahvia ja mä oon editoinut täällä. Mut musta tuntuu tosiaan, että mitä lähemmäs sitä leikkausajankohtaa mennään, niin mä en oikeasti pysty keskittyä yhtään mihinkään. Niin jos mä hetkellisesti saan mun ajatukset pois siitä leikkauksesta, että niin pystyn toimimaan, tekemään jotain, niin vartin päästä naps ja se ajatus on taas mun päässä. Ja sit mä oon täällä taas ihan hepuli. Mutta minä täällä jatkan mun kahvinjuontia ja jään odottamaan sitä soittoa. No niin, nyt vihdosta viimein mulle soitettiin. Mä oon täällä nyt melkein 3 asti ollut ihan täydessä ahdistuksessa, että mitä mulle tapahtuu, milloin mä oon menossa, apua. Ja kun tosiaan mulle tehdään osittainen amputaatio, anteeksi mun kädet tärisee. Ja mulle oltiin silleen, että mahdollisesti tehdä nukutuksessa tai puudutuksessa. Ja mä olin silleen, että oh hell no, te ette mua puudutuksessa ole leikkaamassa, vaan jos minä saan esittää toiveeni, että mulla on niin paha paniikkihäiriö, että tehän nukutatte.
kiitos. Silleen niinku potilaan ja leikkaussalin henkilökunnan kannalta huomattavasti helpompaa tämä. Jes. Mutta tällä tiedolla eteenpäin. Mä toivon muuten, että mulla ei ole sormi ollut tuossa mikin päällä, koska ei nyt 3. kertaa enää uudestaan oteta tätä videota, kun mulla kädet tärrää ja mä en osaa puhua ja apua. Mutta pitäkää mulle peukkuja, että kaikki menee hyvin. Katsotaan, jos mä vielä huomenna, ai kauhea näet mun käsiä. Huomenna tai sunnuntaina teille jotain päivittelen, mutta jes. Meillä on täällä testaukset käynnissä. Sanna on saanut oman Air Up-pullonsa. Yeah! Ananas, makukapseli, hajukapseli, mikä? Kapseli. Siis mä sanoin kanssa makukapseli, mutta oikeesti eihän tosta mitään makua siis oikeesti tuu, se on vaan tuoksua. Vai tuleeko siitä oikeesti jotain makua? Niinpä, jos meitä vaan huijataan. Nimenomaan. Siis koska mun mielestä toi kokemus oli vaan niin rippaava. Ihana ananaksen tuoksu kyllä. Kyllä. Sanna äsken kokeili, siis me ei äsken sitä saatu videolle, mutta ihan vaan juoda pelkkää vettä tosta pullosta. Ja nyt hän kokeilee Näinhän ilmeisesti sit pitäisi niinku mennä. Kyllä. Jännittävää. Siis toi oli mun reaktio myös. Just tämmönen ensin niinku ihmetellä. Mä oikein tiedä, tuleeko tähän hirveästi kyllä mitään makua varsinaisesti. Mut siis kyllähän toi tuoksuu toi ananas tossa. Eli sun aivoja ei pysty huijaamaan. Nyt ehkä vähän paremmin. Ei hirveästi näköjään kyllä pysty. Noniin, sä oot liian fiksu. Tai sitten tässä on joku oikea taktiikka, miten tätä pitäisi käyttää, että se niinku toimii. Sun pitäisi niinku haistaa ja juoda samaan aikaan. Joo. Osittain toimii mulla, osittain ei. Okei. Mutta on tää jännä. On, siis eikö? Todella jännä. Haluatko muuten kokeilla tuosta mun pullosta sitä? Siinä on vielä se vesimelonikapseli. Mä oletan, että siinä on vielä sitä niin sanottua makua jäljellä. Makua kautta hajua. Niin. Tätä ei varmaan tarvii enää nostaa. En mä usko. Tarvittaessa joo, mutta... Ja vesimeloni on ehkä tulee siihen niin kuin ihan siis makuunkin eri tavalla kuin toi ananas. Aika jännä. Raikas tommonen. Eli tossa se toimii vähän paremmin. Vähän paremmin joo. Tai sit mä osasin sen tekniikan paremmin, miten sitä pitää oikeesti. Nimenomaan. No niin, nyt on mun aika maistaa tätä Sannan
Siis sieltä tulee kyllä tää ananas niinku tuoksuna. Toi on kyllä itse asiassa ihan totta, ei tää tuu niin vahvana. Niinpä. Mä haistan sen ananaksen, mutta en mä sitä niinku tähän makuun en saa. Joo. Tosi hämmentävää, kun sä niinku haistat sen kyllä, mutta se maussa se ei tuu. Mikä tossa vesimelonissa on niin erilaista? Nimenomaan. Se just kun sä niinku, nimenomaan sun täytyy haistaa ja juoda samaan aikaan, niin sit se niinku tulee silleen pikkasen, mutta se ei oo samalla tavalla. Ei. Toi. Onko se joku vika? Onko kapselissa vika vai onko vika vaan meissä? Mut siis on tää tavallaan sen, vaikka se maku ei tuu niinku tän kapselin kautta, vaikka eihän tästä nyt mitään makua siis tuukaan. Mutta tavallaan se, että kun sä haistat sen tossa sun nenässä koko ajan, niin automaattisesti tulee juotua enemmän vettä. Niin kun sä yrität niinku miettiä sitä, että niinku, et miksei se tuu sieltä. Että... Just nimenomaan kohta koko pullo on mennyt sille hetkonen. Niin, nimenomaan just tää, että niinku, tässäkin on, mitä tää oli, 600 milliä, mitä tähän menee? Vai 650? Onpas nyt, lukiiko se tässä jossain? 650, joo. Joo. Niin, huomaamatta menee tämmönen 650 milliä, kun yrität niinku pohtia tässä, että missä se maku on. Joo, just näin. Ei, nyt se tulee sieltä vähän paremmin kuin aavistuksen kallistaa. Okei. Sitä pitää kallistaa. Ohjeet sanoo, että älä kallista missään nimessä, mutta... Joo, ananasta pitää kallistaa. Siis tää on niin hämmentävä kokemus. No niin, nyt ois sunnuntai, huomenna leikkauspäivä. Ja jännitys alkaa tiivistymään. Mutta tässä on nyt onneksi myös tämä elementti mukana, että mä alan olla jo ihan innoissaan myös tästä jännityksestä huolimatta. Ja aurinko näköjään haluaa ylivalottaa tämän videon, mutta ei se mitään. Mä oon täällä yrittänyt vähän syödä jotain, mutta nyt alkaa mennä siihen, että mua jännittää niin paljon, että mä en pysty syömään, joten yes. Mutta mä yritän tässä kuvailla teille vielä tämän päivän aikana jotain, huomenna viimeistään, jos jaksan. Joten hei. Huomenta. Tänään olisi leikkauspäivän aamu. Finally. Mulla on täällä pakkaukset meneillään. Ja mä ajattelin, että mä otan teidät tähän pakkaushetkeen mukaan. Menisin sanoa leikkaushetkeen, mutta ei. Mä en ota teitä siihen hetkeen mukaan. Mä en yhtään tiedä, tarviiko sinne ottaa lääkkeitä, joten he lähtevät mukaan myös. Ja mulla on jo nyt se tilanne, että mulla on reppu täynnä. Silleen me ollaan jossain maksimissaan yön reissulle sairaalaan. Ja tilanne on kaoottinen. Osastolle saavuttu. Mulla on täällä ihan oma privahuone. Hyvä, että lyönyt päätäni äsken tohon, kun toi vaan laitettiin tohon. Mä en edes tiedä mikä toi on, mutta ei se mitään, kai se on joku telkkari systeemi asia.
Ja kohta pitäisi lääkärin varmaan tulla vielä tapaamaan mut ennen leikkausta ja näin. Mutta apua. Mua ei vielä jännitä kovin pahasti silleen semisti, mutta ei vielä ihan liikaa, joten pitäkää mulle peukkuja, että kaikki menee hyvin.